Heippa! Mä haluaisin tulla tekemään keväisen meikin, vaikka ulkona nyt ei olekaan mitenkään keväinen, mutta haluan silti tehdä keväisen meikin, koska mulla on muuten vaan niinku kevät fiilis. Mut mä ajattelin, että kokeillaan nyt tätä levittää. Laitetaan tätä tohon kosteusvoiteeseen. Okei, tää on tämmönen putilo. Aamuin illoin lämmitä, muutamat tykkää levitä kasvoita ja sekoita kasvovoiteeseen. Joo. Mulla on nyt tämä. Niin. Laitetaan se kämmenelle. Ja sitten tästä putilosta. Kaadetaan muutama hippa. Ui. Tohon ja sekoitetaan se tossa ja sitten aletaan laittaa sitä tänne kasvoille. Onpa kiva. Kiva tuolta. Joo, kyllä. Tää menee ehdottomasti jatkoon kyllä. Oli ihan hemmetin hyvä ostos. Koska siis tuli oikeasti niinku ihan älyttömän kosteuttava. Kasvot on ihan kosteutetut ja kaikki. Kyllä Akon juttu menee kyllä ehdottomasti jatkoon. Ihan paras tuote siis. Oi että. Miten voi olla noin hyvä tuote ja sitten vielä tolleen, en mä tajua. Mutta hyvä tuote. Suosittelen ostamaan. Oletteko te käyttänyt näitä Akon tuotteita koskaan? Näitähän saa siis apteekista. Niin mä oon tykästynyt näihin Akon tuotteisiin kyllä. Sitten pitäisi valita seuraavaksi meikkivoide tai primeri. Asiassa mä voisin pitkästä aikaa laittaa lumenen kasvosuihketta. Mä oon tätä hetkeen käyttänyt. Sitten mä painelen sen tänne iholle. Näin. Tää tuo vähän sitä semmoista. Näin. Ja antaa sen hetken aikaa imeytyä. Niin, sitten se meikkivoide. Oi iho tuoksuu ihan hyvältä. Mikäs meikkivoiteen sitten laittais? Käytetään vaikka pitkästä aikaa Revolutionin tätä tämmöstä voidetta tai tämmöstä meikkivoidetta tosiaan. Ja meikkaillaan tässä ja eipä nyt oikein muuta. Taisi tulla vähän liikaa tätä meikkivoidetta. Joo, tuli ihan liikaa tätä voidetta, meikkivoidetta. No, eipä sinne mitään haittaa. Niin, kevätmeikkiä tosiaan ajattelin tulla tekemään teille tänne YouTubeen. Mulla on pieni tauko TikTokista, koska mä en jaksanut sitä paskaa, mikä sieltä tulee. Mä tiedän, että ei pitäisi ottaa itseänsä niistä jutuista, mutta se kun mä käyn yhden kerran jossakin ja en tosiaan ole maailman ainoa, joka tekee sellaista ja niinku käy niissä ruokajonoissa ja silloin niin on turha syyllistää mua yksinänsä. Vaikka mulla onkin ehkä tavallaan välillä varaa ostella vähän kalliimpiakin tuotteita, niin se ei tarkoita sitä, että olisin mitenkään liian rikas tai mitään muutakaan sitten, että paskamyrskyhän siellä TikTokissa on, mutta siinähän sitten on, että pidän hetken taukoa siitä Katrisen
kivipuutri. Mut siis mä ihan kevyesti käyn vaan kasvot läpi tällä. Noin. Sitten otamme paletin, mistä tehdään kulmat. Huulikilto voi mennä jonnekin muualle. Ja otamme tästä paletista ja alamme tehdä kulmia. Näin ikään. Ja. No mitäs teille kuuluu kevääseen? Mulle ihan hyvää oikeastaan. Ei mitään sen kummempaa. Haluan kertoa sen verran, että jouduin lopettamaan mun koulun kesken. Omista tietyistä syistä jouduin lopettamaan koulun kesken. Valitettavasti, mutta elämä on semmoista, että mut mulla on tulossa kaikkea muuta kivaa tässä nyt. Esimerkiksi se, että mä etin uutta asuntoa täältä Tampereelta. Muutamia hyviä vaihtoehtoasuntoja löytynytkin jo, mutta saa nyt nähdä mihin niistä sitten päätyy. Mutta niin. Mut joo, voidaan aloittaa tehdä sitä meikkiä. Näin semmoisen, missä on liilaa ja sitten on keltaista. Mä otan nyt tästä Revolutionin paletista tuommoista. Lähden laittaa sitä tonne niinku luomivakoon. Hyvin kevyesti. Näin. Laitamme hyvin kevyesti sitä. Sitten laitamme, siinä oli keltaista, joten laitamme suvaa siihen, tohon, koska tällä saa näkyviin kaikki saa näkyviin noin tommoset. Värit näkyviin. Noin. Sitten otamme keltaista. Missäköhän mun se on tässä paletissa. Mulla ei muualla taida olla kunnon keltaista kuin tässä. Niin otetaan sitä tähän. Katsotaan, että siveltimet on puhtaat. Mitäs pestä siveltimet taas? Onko mulla mitään puhtaasti siveltimeitä? Toi näyttää hyvältä. Sitten alamme laittamaan keltaista, keltaista väriä tuohon siihen kohtaan, missä mulla on sitä suvaa. Tämähän näkyy kuunnelma. Vähän ehkä oranssihtava tulee. Näettekö te mitä mä teen? Tiedän teitä vähän. Noin. Noin. Tadaa! Tadaa! Sitten tossa on vielä tommosta
liilahtavaa, niin mä otan sitä tähän siveltimeen ja käyn tämän täältä ylhäältä läpi tuolla toisella liilalla. Joo, hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Sitten siellä ulkonurkassa oli vähän mustaa, niin mä otan mustaa tästä paletista ja laitetaan sitä tonne sisään, tonne niinku ulkonurkkaan vähän tuomaan. Vähän, oi samperi, onpas tää tummaa. Olipas se tummaa. Tää meni nyt vähän pieleen, koska musta oli siinä kuvassa oli silleen, että siinä olisi ollut, mutta vähän tummempaa tuolla. Ei tästä nyt ihan järkyttävää tule, mutta mutta ehkä tää nyt menee. Ei oo muuta keltaista. Joo, onko tää ihan järkyn näköinen? Oliko mulla vielä jotain? No, tossa on vielä vähän kultaista, mutta en mä kultaista. Tossakaan ei oo keltaista. Ei mun taida olla keltaista muualla kuin tuossa paletissa. Koska no täällä on jotain, mutta nää on glittereitä. Mä ihan glitteriä tarvitse. Joo. Olisiko täällä? Tässäkään paletissa ei oo keltaista. Täällä. Täälläkään ei oo keltaista. Onks toi? Joo. Ei mulla keltaista sit muualla tossa vaan. Ei se mitään. Kyllä tääkin menee. Menee tosiaan jo. Mistä tuontaisin sitten joku? Ehkä mä tällä vähän käyn häivyttämässä. Käy vähän tuota alarajaa läpi tuolta. Mietin, että koska pistää vähän jotakin tonne silmän sisänurkkaan tai tonne silmään. Onkohan mulla? Hetki pieni. Täältä valkoista kajaalia mä löysin tämmösen Urban Decayn valkoisen kajaalin. Niin rajata, niin. Aletaan sitten rajaamaan. Vesirajaa. Näkyykö siitä mitään?
täytyy olla tosi tarkka. Heti näyttää katse paremmalta, kun on rajaukset, valkoiset rajaukset. Joo. Sellaista. Mitäs sitten? Sitten pitäisi laittaa ripsiväri. Minkälaisen ripsivärin sitä sitten laittaisi? Musta varmaankin. Sinistä ei ehkä. Mutta perusmusta varmaan menee. Mulla on tää Essence. Niin laitetaan tätä Essenceä. Halpa ja hyvä. Taidan tänään pestä siveltimet, koska mulla ei ole tänään mitään tekemistä. Niin mietin, että pesen siveltimet. Siveltimet pesen. Tää on hyvä. Tässä on ihana tää peili. No. No joo. Ei se ehkä ihan toimi niin kuin mä haluan, mutta no joo. Taas tosta toi ja joo, kyllä tää musta näkyy paremmin täältä kuin joku värikäs. Epäilisin, koska keltainen, niin keltamusta sopii kyllä yhteen. Siinä mitään valittamista ole. Joo. Anteeksi, kun mä en taas puhu mitään, mutta edelleen mulla on vaikea puhua, jos mä laitan ripsiväriä, niin pahoittelen tätä hiljaisuutta tässä, mutta joo, haluaisin vähän puhua, että tosiaan koulun jouduin tietyistä syistä lopettamaan ja siirryn ihan muihin juttuihin, esim. Kuntouttavaan työtoimintoon, koska mun mielenterveys on ollut vaakalaudalla tässä aika pahastikin, välillä tullut asioita, niin sen takia mä vähän niin kuin kouluun sitten lopetinkin kesken, koska mielenterveysongelmat. Niin. Niin. Mut siis joo, mä oon tosiaan etsimässä uutta asuntoakin itselleni. Saa nähdä, mistä sitä asunnon löytää. En ole vielä löytänyt itselleni sopivaa asuntoa, kautta ei ole tullut asuntotarjouksia. Niin en tiedä sitten. Näin, mutta käytämme nyt bronzerin Anastasia Beverly Hillsin bronzerin. Nää voi mennä tästä nämä pois. Ja otetaan nyt tosta noin ja vähän kämmenellä käydään taas. Ja näin laitetaan.
Tää on kiva tuote, mä tykkään tästä Anastasia Beverly Hillsistä. Olen käyttänyt, tää on sävyssä Ampere mulla. Tuleeko täältä mitään poskille? Oho, nyt meni kyllä. Apua, mun hiuksetkin on ihan tiellä. Täällä on näitä ihmeellisiä haituvia, mitä tulee tästä mun siveltimestä. Joo. Kyllä. Ja hiuksia koko ajan tiellä. Miksi? Hiuksia on tiellä. Sitten poskipuna. Mitähän poskipuna sitten käyttäisi? Tuossa on highlighteri, mutta joku kiva poskipuna. Mikä voisi olla kiva poskipuna? Täällä on kaikenlaista. Mikä olisi poskipuna hyvä? Tällä sulle sitten poskipuna olisi hyvä olla. Sitä voidemainen, koska mulla on voidemainen alla tuossa bronzerissakin, niin pistetään voidemaisia tuotteita voidemaisien päälle. Näin. Tää on söpö paketti. Tää on Revolutionin tämmönen, joskus normaalista täällä ostanut. Joo, ja tässä on kaikenlaista tapahtunut. Kyllä, mutta sitten highlighteri pitkästä aikaa Revolutionin tätä. Olen ihan unohtanut tämän tuotteen jo melkein, mutta nyt se pääsee oikeuksiin ja tykkäsin tästä joskus tosi paljon. Mutta sitten se vaan jäi lojumaan tonne. Näin. Siinähän meillä sitten onkin valmis meikki. Sitten laitetaan setting spray. Mä käytän Akon tätä Rescue Mistiä. Tää on kiva. Joo. No niin, katsotaan sitten. Laitetaan silmälasit päähän vielä ja niin nähdään jotakin. Näin, ja sitten valot pois. Ja nähdään paremmin vielä. No niin. Eli tällainen keväinen meikki. Onko liila ja keltainen sun mielestä kevään värejä? En tiedä sopiiko nää yhteen, mutta mun mielestä tää oli aika hauska. Tuo oli kiva toi keltainen ja siis tämä oli älyttömän hyvä. Ja suosittelen kyllä tätä. Ehdottomasti suosittelen, että tää tuoksuukin jonkin verran. Vähän ei ehkä tuoksuherkille tätä suositella, mutta muuten face oili on kyllä hyvä. Hyvä näin ja silleen, mutta kaikille aivan ihanaa lauantaipäivän jatkoa ja viikonlopun jatkoa. Mulla on ensi viikolla tulossa aika kiireilenkin viikko tai jotain, niin
palaamme taas uuden videon parissa täällä YouTuben puolella ja kiitoksia kaikille tilaajille vielä täällä YouTubessa ja näin, että pitäisikö mun pistää vielä huulipunaa? En mä jaksa. Mä oon vaan kotona tämän päivän, mulla ei niinku mitään väliä minkä näköisenä mä täällä olen. Joo, mutta enimpää höpinöitä sitten, että koitan tässä etsiskellä sitä asuntoa ja ottaa chillisti ja pyykkiä pitäisi pestä, tiskata, lakanat pitäisi vaihtaa, laskut pitäisi katsoa, vaatteita pitäisi katsoa, kaikenlaista pitäisi katsoa, tai tehdä sillä. Mut joo, ei mulla muuta, että kiitos kun katsoit videon vielä kerran, niin näemme taas, moi moi!